parallaa. Nyt ollaan kuulkaa jännän äärellä. Riipasin just tuossa rukkilaatikon auki. Täältä löytyy Ashfordin Joy 2 Spinning Wheel, 2 polkiminen sellainen. Paketista löytyy uusiseelantilaista villaa, tommonen ihana ketunvärinen oranssi ja valkoista. Pääsee ehkä vähän treenaamaan, niin on myös sitten vähän maistiaisia, että minkälaisia kuituja Ashfordilta saa. Sitten siellä oli nivaska lehtiä. Tässä on siis Ashfordin tämmönen joku wheel lehti, missä on siis vinkkejä ja ideoita, ja täällä on siis kutomisesta ja huovuttamisesta ja oikeastaan kaikesta villaan liittyvästä, kuituihin liittyvästä. Sitten on tämmönen Ashfordin katalogi. Täällä on siis niitten kangaspuista lähtien kaikkea ja eri rukkeja, mitä on ja mitä varaosia niihin saa ja minkälaisia värttinöitä on ja mitä kuituja ja mitä muita härpäkkeitä nyt kehrää ja tarvii. Sitten on tämän kyseisen rukin ohjekirja, ja mulla on siis toi kaksipolkiminen. Ja sitten on tämmönen hyvinkin tarpeellinen meikäläiselle, että opippa kehräämään. Että täällä on ihan kuvien kanssa, että kuinka kehrääminen toimii. Ja sitten niinku se, että mitä kaikkea kehrääjä nyt voisi tarvita. Sitten oli kauhia määrä kaikennäköistä irtokamaa. Tämä lienee se härpäke, mihin tulee toi puola. Ja sitten mä olettaisin, että näitä sitten jotenkin siirrellään sen mukaan, että miten toi täytetään sitä puolaa. Tää on tämmönen vähän modernin, pitää jos semmonen perinteinen, missä on monta koukkua. Puolia tuli 3 mukana. Eli olettaisin siis, että tämä nyt tulee niinku tähän kai tämä puola jotenkin. Ehkä me otetaan pois tai jotain. Täytyy tutustua tähän sielun elämään. Puolia tuli tosiaan 3 tämän mukana. Ja sitten täällä on näitä, millä saa kireyttä säätää ja muuta. Täytyy tutustua näiden sielun elämään sitten vähän tarkemmin, kun tuossa rukkia laitan kasaan. Tämmönen pieni pussukka kaiken näköistä. Ilmeisen pientä ja tarpeellista. Mut sitten varsinainen päätähti. Kissat arvostaneet tyhjää pahvilaatikkoa. Emäntä arvostaa sitten enemmän tätä, mikä täältä löytyy. Taskut on tyhjät. Tulee tämmöisessä kätevässä kantopussukassa. Mulla on vähän turhan lähellä toi kamera. Katsotaan, saataisiko vähän kauemmas. Mistä sitä aukeaa? Tuolla on petoketjut. On kyllä aika kaukana tosta perinteisestä rukista. Mun täytyy tosiaan, niin joo, tää on varmaan tuolta kiinni. Niin näin se sitten vaan avataan. Tuo pitää painaa siis kunnolla auki. Ja noin kiinni, mutta täytyy nyt tutustua sitten vähän paremmin, kun laittaa tän silleen ihan kunnolla työkuntoon. Ja sitten varmaan, ouch, varmaankin tää tulee tänne, luulisin, painetaan kohon se vaan, noin, näköjään. Sitten vaan pääsee polkemaan.
Täytyy katsoa vaan, että tää sitten menee oikein nää täältä. Ja sitten, että miten näitä sitten siirrellään ja minkäkin tyyppistä lankaa tulee. Ei se kovin iso oo ja aika monikäyttöinen, noin niin kuin mitä mä juttelin Luisin kanssa, että pitäisi saada vähän useamman sortin lankaa tehtyä. Joo, semmonen. Näyttää ehkä enemmän avaruusalukselta kuin rukilta, mutta ehkä sillä lankaa saadaan tehtyä sitten, kun mä en nyt tässä rupee näitä kauheasti paikoille laittamaan, kun mun täytyy oikeesti niin kuin ajan kanssa tutustua tohon käyttöohjeisiin, että tulee sit varmasti niin kuin oikein kasattua, mutta näyttää ihanalta, tommonen upea, hyvä lakkapinta. Ja tänne saa näköjään sitten, saa käännettyä noi tapit ulospäin, niin saa sit näköjään laitettua luolat. Puolet niihin. Noin. Ja sitten yksi puola tulee sitten tietysti tonne, että mihin kehrätään sitä lankaa. Siinä se pyörii. Vitsi. Nyt pitäisi vaan tehdä kaikki asiat. Ja sitten opetella kehräämään, kun tää nyt kuitenkin vaatii sitä aikaa. Että ei tää nyt oo silleen, että vihii, nyt mulla on rukkia, kato, mä osaankin kehrätä. No se vaatii nyt opettelua ja kärsivällisyyttä. Mutta pikkuhiljaa, eiköhän me aika äkkiä tutustuta. Nyt mun tosiaan täytyy vaan keksiä tälle hyvä skottilainen nimi. En tiedä, minkä lienee sitten annan nimeksi, mutta oi, kattokaa kun lähtee hyvin. Mukavan tällään rauhallinen. Voi ei, mä oon ehkä jo rakastunut tähän. Joo, siis ensin täytyy opetella tosiaan se, että kun tää on kahden polkimen rukki, että oppii niinku polkemaan kahdella jalalla. Mutta eiköhän se siitä. Kaikkeen oppii, kun vaan treenaa. Mutta tämmönen rukki täältä löytyi. Tosiaan aika kätevää oli tuoda matkalaukussa tämmönen. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuudessa mä saan aikaiseksi täällä. Mä ainakin odotan innolla. Kiva, kun kattelit. Palataan kehruun kanssa asiaan tuossa myöhemmin sitten uusissa videoissa. Heippa!